Ursula, nousit sä merestä? Joo, ja mun torsa näkyy. Sikä sälänä! Tää tuli parma mun korvalle. Mä nyt mennään, kun se parma löytää mut. It's gonna find me. Mitäs päästä kyytiin myöhemmin? Hyppä kyytiin? Siis mä riskasin tuon sun Balenciagan matkalla tänne, mutta it's fine, sä voit tehdä saman, se on jo Tuusan nuuskana. Welcome to my boat, luxury boats by Hesselgren. Hesselgren. Tää on meidän viinas. Pidä serkiä, jos mä loikkaan mun läskiperseen kaa ylilaita. Tää pitää filmatisoida. Ei pidä, laita nyt jo se kamera pois. Se reikä näkyy, mä en ees vittu vitsailla. Ei siis, Loki, you look good. You look good! You look good, I love the testicle hanging out. Play the house dance with your fat ass. Ei, mä mennään nyt kolmistaan. Hei hei! Helsingin homot! Siellä on nyt vaan 2 gramman pikku mies mekossa. Mä oon se Vantaan kokoinen huora. Meillä on sama kamera, koska he... Petri, se heittää se seinä. Siis se on sikin löystynyt. Mä oon aika varmaan löystynyt vähän niinku sun reikä, Joni. That's what's up. Mulla on syös ääs. Tää on viimeinen video, jonka mä kuvaan. Meidän veneessä on reikä! Britney tietää mun YouTube-salasanan ja se saa postata kaikki sellaiset videot, mitä tarkoitus oli! Se on parma tossa noin! Mä rauhoitan nyt. Joni, sä oot aivan vitun usko! Mä naurattamme vlogataan molemmat täällä. Se kumpi saa pitää tän kontentin. Kumpi? Mulle saa miettiä, jos sä pääsee tänne merelle, että tää Joni kilpeet. Ei, ei, tanssserenaadi, tiiätsä kun on niitä seireineet meressä, that's me! No, se on eri kiinni, musta tuntuu, että joku meni korvaakin. No. Eri tapas se. Tämä heittänyt mereen. Mä oon kannettu Hennyn kanssa tää kamaa ees vitun taas samaan aikaan kuin noit. Mä en tiedä näkyykö se. Tää kamera on tosi paska. No tuolla horisontissa kuitenkin on tuossa noin huorat. Tää on vaan nää pari kassia jäljellä. Niin on tyyli joku mun matkalaukku, joka myönnettävästi on täynnä viinaa, mut se on matkalaukku, se vaan vedetään perässä. Mä annan kyllä niitten kuulla kunniansa, kun ne tulee tänne. Anteeks, mut mikä tää ribbon hetki on? Joni, nosta noin tos vittuun, mä en tee tota sun puolesta. Anteeks? Nosta noin vittuun. Mä en tee mitään, Marko. Mä oon kannettu ees vittuun taas täällä tavaraa, että kiittämättä mä paskattu te tänne minkä yhden matkalaukun ja sipsipussin kanssa. Sinäkin siinä tyytyväisenä vedät omenasiideriä. Ei oo kyllä omena, mutta vanhasta niin toi tavara. Mä en kato mitään! Sä vittu viet ne. Marko, mua ei pelota heittää sä tonne mereen. Mua ei kiinnosta. Wow, you look great! Love the look! No, no! No! Marga! What the look? Do I look beautiful? No, you don't. Mä looks 24. Mä en saa saatana julkaista sus tollasis kuvia, mutta samaan aikaan sä laitat tollasii sun vlogiin. TikTok on täynnä! Sit on äsken noin hiki. Well, that's smelly. Näin hikinen mä oon! Näin hikinen mä oon! Te aina kiusaatte mua! Tän takia mä puran mun paha olen YouTubessa, koska mä nystyt on toksisi paska! Mä tuot tätä halpaa. Taivaasta! Vasta sä oot Espanjan kadun sieltä maasta vai? Joo joo, no miksi mä oon aidon? Moodie. Silleen, katsotaanpa. Your date code. How are you feeling at the cottage? I'm very disappointed. Where the fuck is my sandcloth? Miksi sä et uita sun jalkoin? Mä pikkuhiljaa. Mehän on vähän niinku, ne ei näkyä lähelläkään samaa. Ne on molemmat lonkeroita. Mikä on lonkero ja siiderin ero? Lonkeron ja siiderin ero, what's that? Se on tehty geniinpissi lonkero. Onko siinä enemmän alkoholia? Ei. Hyi vittu! Uita vaan! Siis tää on oikeesti lämmin tää vesi. Mä löin nyt tän pullon mun hampaaseen. Very alcoholic of me. Kuinka moni on paskanut hampaansa lyömällä pullon tietkö hampaaseensa? Vitun moni. Onko se mahdollista? On niin, se joku tekee se, että ne pränkkää näin ne lyö. Hei Miss Elizabeth! Yeah. Vaihdat sä vaatteet? Joko sä oot ottanut opikses? Mutta kyllä se niin on, että mun hikinen perukki jätti jälkeensä peiliin. Kyllä se niin on, että mun toinen korvakorkit puuttuu. No minne vittu se nyt on mennyt? Mun varmaan perse. Kuka sua on syvä kurkot? Tai siis ketä sä oot syvä kurkot? Kuka sua on syvä kurkot? Mulla ei kuule sellaisia elimiä ole, joita voisi syvä kurkuttaa. Ja totuushan on se, että Riitulla on liian iso. Marko, me ei suodata tuollaista kielenkäyttöä. That's very transphobic. Iso klitori. No, no, totti on. Joo, totti. Iso klitta. Leveä emmätin ja laaja vuoto. Sellainen kieli käy pyörähä siinä. No niin. Mä oon täällä Jonin kanssa valmiina syömään.
No kukas te täällä on herännyt? Ja meripölyt pessyt tietään pois. Kerrotko meidän perunoita? Kyllä, mä oon kokki. Mun mielestä on tosi hyvä, että sä oot täällä töissä. Kyllä. Mä en osaas käynnistää liettäjätä. Meillä on tää sillain tankaapi sisällä tää kamera. Meillä on tosi jouduttu nää vedet tää. Meillä on tämmönen tankki, jossa on vettä. Joo, niistä 2016. Täällä ei voi jouduttu se hanavet, koska se on jotenkin, se on jokseenkin paskasta. Joten meillä on tommosia tankkeja, joista me juodaan vettä. Me katsotaan sitä hämää. Muista juoda vettä alkoholin välissä. Mä oon Finnish American, remember? Yeah, 100%. Se DNA-testi oli rigged. Mulla oli 95% suomalainen ja 5% kreikkalais-italialainen. How about that, bitch? Mm. Sä oot varmaan se Cesari-serkku tai jotain, se kuka sai puukos selkää. Niin, hyvä. Oletko se Cesar? Joo, se oli se sinäkin Brutuksen juttu, kun se puukotti sitä. Brutus on koiran nimi. Anteeks. Miksi sä oot ottanut itelläs porsaan nimen? May I just ask? Mä otin ikonin. Musiikki-ikoni. Niin, sen porsaan. Sä oot taas kattonut liikaa dudesoneita. Sä oot ollut, oh my god, on ollut Power Parks vitun ikonista. Sä oot usein, mä haluan tuon porsaan nimen itselleni. How are you feeling? Kaduttaako sä yhtä? Se porsas on varmaan vitun teurastettu ja pistetty lihoiksi. No ei silleen, kun mulla on kuitenkin tää. Mun mielestä on hyvä, että sä saat olla itse ironinen sun tuommoissa huoneessa pois, ettei mun tarvitsisi ihan niinku ojentaa niitä sulle. Senkin se postulu oli tarkoitus, se varmaan pistettiin ruuaksi. Noniin. Sulla ei mitään tarkoitusta. Oh my god, tää on parma! Nopeeta. Se yritti syödä, mutta se tajus. I've been exposed. Hennu on sellainen mean streak, että Mata Teresa ei seiso mahdollisuutta sen äärellä. Ehdottomasti. Sähän oot asunut sen kanssa. Spill all the tea. Hennu oli ihan hirveä. Tää on se vitu perse. Hennu käskytti mua ja se oli silleen niinku, että se, sä et ruokaa saa, jos tää ei oo siivottu. Sitten tuli ihan vitu. Mitä tää on? Mitä vittua tää on? Se yhteisvideokin, mikä teillä oli, niin sehän oli siellä niinku Henry. Feikki. Se oli Henry assistentti osoittamassa aseilla mua niinku, tiiätsä? Ihan oikeesti, mä edes pelleillä. Se osoitti mua aseilla silleen nyt hymyillä, että mä olin näin. Joo. Eikö se sano niinku, ota kaikki syyt niskaille? Henry, siis maksoi viikon myöhässä mun Vitamin Well Water Bella. She's fucking dead to me. No sä naurat siellä. Töitä. Tää on eniten töitä, mitä Joni on ikinä vittu tehnyt. Henny käski mut siivoamaan. Sillä niin kova auktoriteetti, että mä en mahan mitään. Kyllä se lukas, että se istuu mun naamalle. Jonilla on kokemusta. Ja Henny ei pesty perso tähän viikkoihin. Vitu rankkaa. Taasko sä vetot tohon? Sä pesät pyykkiä kerran päivässä, käyt Prismassa. Teet jonkun kuppasen striimin. Mitä sä teet? Sä elät sun helppoa siis elämää, kun sä synnyit, sä sait ihan vitun Chanelin kartanon ja vitun Fendin palvelijat ja vitun... Sua palvotaan Intiassa! Transihmisiä palvotaan siellä, meitä ei palvota missään meitä homoseksuaita, mitä sä selität sen? Mä sanonko mä Intiassa, näytäks mä intialaisen? No sä voisit muuttaa sinne, sulla olis varmaan hyvät markkinat. No jos mua pidettäis jumalana, en mä tiedä, vaikka Irakissa. Niin kyllä mä muuttaisin sinne. Irakissa on vitun päivällinen, kun ne on teurastaa sut. Mä saan mainita vaan yhden maan, mikä on Irakin homofobisempi, ja se on Irani. Onks Irak homofobinen? Iranin jälkeen varmaan maailman toiseksi homofobinen. No entä jos mä menen kuvaamaan sinne ikonisen blogiin? Irakissa ei oo kielletty. I got killed. I love that. It is so romantic being here with you. Hui! Who's that? Butch Queen. Ah, tämmönen käärme. Tiedätkö, mä en tue tot kiusaamista, mitä sä harrastat. Mä yritän olla lopettamaan. Eikö mitään? Me ollaan ihan vitun rimming queens. Tons of rimming queens. We love that. I love rimming old men. Onks rimmauksia semmoista niinku suomalaiset nimitys nuoleen perustetta, mut siis? Ei kai se oo. Se on vaan rimming. Siis Ilta-Sanomissa oli kirjaimisesti kirjoitettu siitä koroneetusta ja siellä oli kirjaimisesti referoitu suuseksi niin kuin anaalin kanssa. Ja sit siinä oli heittomerkeissä rimming. Ei kannateta, niin kuin, tai se tarttuu siinä korona. Silloin kauan sitten, kun silloin kun korona tuli. Kuinka moni mies on syönyt mun perset koronan aikana? Ihanaa saada vähän ruokaa. Mikä tää on havituun? Onks tää havituun Dead by Daylight, se taskulamppu? Dead by Daylight. Nyt maksaa. No taitaa olla mun juomia. Hei, mobile pay. Ihan saa maksaa ne viinasponssin antamat vai ei. Kiitos kippis.net. Mut silloin tähän ne juomat menee. Mun hylkiökaverit, keillä ei oo varaa edes sixpackin kaljaa. Tulee ja juone. Nyt mä tajun, miksi mä pyydettiin tänne mökille. Et mä tuon tänne juomat ja mua hyväksi käytetään seksuaalisesti, taloudellisesti.
voiko hyväksi kattaa muuta tavoin? Todennäköisesti voi. Voitko sä mainita mut ihan vitussa snapissa? Että mä saan... Ihan oikeesti puhuttiin tästä jo. Mä en mainitse sua missään. Mulla on tosi vähän näyttökertoilu lähiaikoina. Voitko sä please mainita mut? Mitä tää on siis? Tän kerran. Henry Britney haluu taas, että mä mainitsin sen mun maistoresta. Mulla on niin vähän näyttökertoisu, et ymmärrä. Miten tarvii terapiaa, että free mitään Britney. Muu? Mä oon käynyt 2 kertaa jo ihan vitun 3 seta aikaa. On ihan justiin ja mä sanon siellä, että... Oot sanonut sille siellä, sä saatana noita. Sä et ymmärrä mun ongelmia. Mä! Voi. Se kuvittele Henny, se siskam, se luulee tietävä, se on vaan silleen, mä vitun synnyin ja hän vitun saan ihan vitun kartanon ja suihkujetit ja palvelijat ja kaikkea. Sitten se luulee niinku oikeesti, että se voisi kertoa mulle, että kuin niin vitun helppoa mulla on tai niinku, miten ongelmat on ratkaistavissa. Mm-hmm. Ja sillä on vaan niinku kaikki, se on vaan silleen, 40 miljoonaa euroa tilille, noin, tuli vaan. Semmosta se on sillä terapeutilla. Jos mä en sitä muuta saa pois, mitkä se on se? Okei. Okay. You think you're funny? Tuo on todellinen ongelma tietyillä transihmisillä. Sulla ehkä on sellainen saatana tuhka munat, sitä en huomaa. Mut tietty ihmisen, kuten Hennyllä, on sellainen pi... No niin. Näin on siis sanotaan tosi transfobista. Not to me, mä en ikin puhuis sellaan. No et. Herra jumala. Varko on se hirvi. Hyi! Saa mä nyt vaan ruokaa tää kuumus, ei tee hyvää, mä oon hormona. Mua ei oo vielä piikitetty. Älkää please piikitäkö jo niitä näin. Muu jalka puutuu, ei voi kävellä. Joo, ihan vitu Joni on tuolla. Ei! Eli Joni tuolla. Se saatanan! Hommoot ja ihan vitu. Jalka onkin sattuu. Onks voi täällä? On voi. Kyllä mä toi teille voi. Voi potkulauta. Se pitäis sun potkasta se kumaa, sit sä puhut. Laitaks me sullekin, satana homoseksua. Kiitos kyllä. Mä oon yrittänyt olla kiltti teille kaikille tän koko päivän. Paska vitut, Joni. Te ootte kiusannut mua mun kaljust, aknest, mun vartalossa jopa, mistä mä oon ollut tosi häpeistäni viime aikoina. Kato mitä sä teet tolle possun paralle, mistä se vaan paralle. Soi Britney. Siltään tää on pillu. Tää on niin vaan. 2, 3, I don't hear you, la la la. I don't really transition, cause I'm a man. Me kirjaimista kuvattiin niin typerää kohtausta monta kertaa. Siis kirjaimisen videolla. Näytöltä se on typerä. Ei se sanoi. Eikä se ollut näytelty. Siinä oli todellisia tunteita ja dramatiikkaa. Tiedätkö, mä oon halunnut kertoa sun jotain johonkin aikaa. No? Mä en mäkään tiedä, mitä mä sanoisin tää sulla. No? Mä sun on mun tunteet sua kohtaan. Tee uudestaan, tee uudestaan. Sillä on niinku jonkin aikaa. Mulla ei kaamme. Sillä on nyt parin vuoden ajan, mitä mä oon tunnettu. Joo. Mulla on ollut sillain syviä tunteita sua kohtaan. Ai niinku, siis kaverillisiä vai minkälaisia? Mistä mä sanoin, että pysyt tässä yhtään skriptissä? Mä oon ihan vitun tosissaan tässä. Anteeksi. Mä en... Siinä oli näyttelä paremmilla. Jätä, Britney. Tää on just feikki. You know Britney. Missä on tommonen rasistinen piirustus? Missä on rasistinen piirustus? No, tää on kyllä ihan vitun mun basa. Siin lukee joku tekstikin. Kuka sun on kirjoittanut? Mitä sun lukee? Mä en näe, Voi herra jumala, onko se N-sana? Oh, no. Hey girl! Haluat sä mä teen sen? Ei, siis osaat sä tehdä sen? I think so. Eli sä otat ilmavasti puita sinne. Onko se joku hyönteinen? Ei oo. Ilmavasti? Silleen mä sanoisin tipu kolme. Ei sun tarvi heittää, kun se ei kuuma. Sä voi tulla yllätys vieläkin. Sieltä tulee se joku tippa moi sojata. Teet sä varmaan helpommin tolla. Ei oo tosissas. Kyllä mä ainakin tekisin. I'm scared. Varmaan toinen. No ota tulitikut sitten. Mieluummin mä tekisin sen tuolla taisella. Minä tää menee väliin taas? Sinne, et se syttyy se lautanen. Cause I'm a whore. Kato. I'm doing it. You proud. Mä en oo ennen käsitellyt tuulta. Lämpimin asian, että mä oon käsitellyt suorastusrauta. Niin, se voi sammua minä hetkinä hyvänsä, siis se on hyvin syttyä. Mä saatan detransitoida sut hetkinä minä hyvänsä. Siis mä näen ne puut, ei kyllä pala. Siin puun päällä on tämmönen vähän niinku mun perukin näköinen semmonen palava. Siellä kiertää joku huora välissä. Mä en tiedä miten käsitellä tuulta, mä oon vesimies. No niin, mä ihan vitun tuhosin sun vitun hyvän hiiloksen vittu. Näet sä Eri, kuka se todellinen idiootti tää on? Mulla on kaikkien mallipaperit. Se on tosi kiva, kun mun crusty vitun mällirätit taas viime vuosituhannen. No niin, on se nyt yksin. I'll get my drink alone.
I guess you will. Vuoren luokse, niin vuoren pitää mennä muiseksi luokse. Miet toi sillä? Sä vietit. Sä joit sen jo. Joo. Nyt on ahmatti. Sitten mä oon vähän häirinyt sen. Ihan, nyt mä näytän kummituksesta. Sä oot niin hulaas, voit sä lopettaa juomien kaatamisen? Ihan totta. Jaas, pitsi Adam. Tää ei mun mielestä lainkaan hauskaa. Sä oot kaatanut juomien ympäri vitun mökkiä ja tää sä vitun hepotteleet. Kuka säikähti hyönteistä ja kaata tohon vitun mökkiin? Paska puhetta. Marko on mun todistaja. Mä vihan oon mäkin näiden ihmisten kanssa. Mä oon pervaisesti pahoinpidelty nyrkkeysäkkinä. Juomat on kaadettu terassin matolle. Ei mä oon vitun copyright strike tämän vitun biisin takia. Yes queen, sä tunnistat kaiuttimeen. Vaikka sä ootkin Kalajoelta. Oh, sattuksua. Sattuksua oikeas päin? What do you think? What the fuck? Sä oot ton mökin kokonen. Siis mä kävin hakemaan tän Britney olisin pelkkaan ulkopuolella. Ja sit käpy putos sen päähän. Mistä ne kerava sunrise-vinkit viipyy? Ei, mä kerroin kerava sunrise-vinkit mun blogille. Appelsiini mehu, et on vähän helppo lihaa. Ja appelsiini mehua, preferably. 1:3. Kaikki tietää ton. Huone lämmit appelsiinimehua ja vähän viinaa sekaa. Mä lupaan, ettei tuu darra ja syö pelkästään sitä. Ai lupaat? En lupaa. Ihanaa saada tupla vlogi. Ja lay the house down with you. Laitsakin siihen viereen. Laitan. Vie ku darra. Meillä on ihan samat kamerat. Niin on. Tässä on rottia. Meressä rottia. Merirottia. Joni, tuu nyt pitkään. Tää näyttää jotain vitun mustaut öljyltä. Jos sä tulee hai ja syö mut. Mä pelottaa vaan, kuin kuinka syvää tää on tässä, kun mä vähän pelottaa. Mä heitin Markon tänään. No mietpä nyt siihen, niin mä näen. Not that. Mua naurtaa. Väärä reikä. Sulla on vaan yksi reikä tuu. On. Ai jaa. Tää on vitu ei mitään täällä vitun päädyssä. Mua pelottaa uida, Henny. Mä en osaa uida. Mä oon sanonut sen sua aiemmin. No siis toi ei ees ollu vitsi, mua naurattaa toi ei ollu vitsi. Jaa, queen, I'll be, jaa, jaa, jaa. Mene sinne uimaan, mä otan snapin. Mä tuun perään, I promise. Niin Henny, mun kulli osuu mereen. Kun pallit menee vatsaan. Heitä Markossa silleen näin. Mua kiusataan vesikoulussa. Oh no! Marko! Marko! No! No! Mä heitän sen! Heitän sen! Ottakaa sen perukin päästä ja heitän sen! No! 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 Heittäkää! Varoitin se kasvu! Pelasta perukin praat! Goodbye, my friend! Goodbye! My... Mikä se oli? Yes! Well, I am not amused! Lensit sä veteen? Lensin. Päätä pitkin mun enää meni vettä ja kala.